Junnikkalan sahalaitos on ollut erittäin vaativa rakennushanke, jossa me ollaan tehty hankekehitys, projektinjohto, aikatauluttaminen ja periaatteessa kaikki, mikä on liittynyt varsinaiseen rakentamiseen, niin on ollut meidän vastuulla. Noin 250 eri työntekijää, useita kymmeniä urakoitsijoita ja aikataulu tiukka. Toimitimme sinne ison tuotantohallin sekä siihen liittyvät pakkaamon että varastorakennuksen. Projektihan on edennyt täysin suunnitelmien mukaisesti, eli ensimmäinen aikataulu, joka hankkeelle on tehty, niin sen mukaan on se koko hanke toteutettu. Ja meillähän on ollut tässä palvelukonseptissa mukana projektinjohto, aikatauluttaminen, hankekehitys ja kaikki yleensäkin rakentamiseen liittyvät toiminnat, millä on sitten palveltu tätä Junnikkala Oy. Minun työtehtäviin on kuulunut työnjohto, aliurakoitsijoiden kilpailuttaminen, hankinnat, aikataulutus, viikkopalaverit, urakoitsijapalaverit, laadunhallinta. Laatuketjuhan ohjaa meillä sitä koko toimintaa, eli laatuketjuhan on tuotannonohjausjärjestelmä, joka mahdollistaa sen, että me voimme ohjata sitä toimintaa sillä, että saadaan se kaikki toiminnat niin aikataulutettua ja toimimaan yhdessä sen tavoitteen mukaisesti. Rakennustyöt sovitetaan loppuvaiheessa laiteasennusten kanssa niin, että aikataulu pysyy ja kaikki pääsee etenemään työmaalla sovitulla tavalla. Pohjolan rakennusvalvonta on ollut todella hyvä, ammattitaitoinen, osaava yhteistyökumppani.